Okay, now let's go. Se oli ihanaa toi. Tässä on siis toi Fenderin Precision Bass. Se on sieltä, tää tuli sieltä 61. Se tuli sinne surfimusiikkiin. Se oli surf music, surf rock, surf pop. Surfareit, siellä oli The Ventures, siellä oli Dick Dayland, Deltones ja sitten viimeisimpänä tuli sitten noin Beach Boys, sitten kesti semmoinen pari, kolme, neljä vuotta. Ja tämän, siihen kehitettiin tämä Fenderi, kehitettiin sähköbasso. Se oli eka sähköbasso itse asiassa. Ja totta, se on tämä peli tässä. Ja on ihana kyllä skulaa täällä taas. Ja sit mä pistin sen kiinni tuohon tuollaisen Ampekin bassostyrkkariin. Ja ei siinä ole huonot soundit kyllä ollenkaan. Että Andy sanoo nyt taas kaikille alles Gute, vielen Dank, schlaf gut und tschüss.